Keopsin pyramidin sisältä löytyy mystinen iso kammio. Tutkijat julkaisivat torstaina tiedon kammiosta, joka on ainakin 20-30 metriä pitkä. Kammion käyttötarkoitus, sisältö tai sen tarkka muoto eivät vielä ole tiedossa. Neljäs kammio, ensimmäinen merkittävä uusi pyramidissa tehty rakenteen löydös sitten 1800-luvun. Kammio sijaitsee 47 metriä pitkän suuren gallerian yläpuolella. Suuri galleria vie edelleen kuninkaan kammioon, jossa kuninkaan sarkofagi sijaitsee. Pyramidista on aiemmin löydetty 3 kammiota.